pyörii? Joo, mä laitan tämän YouTube. Mä ajattelin laittaa kanavaa, joka on henki-ilmarinen, koska silloin kun sana tuli lihaksi, niin mikä tahansa imettäväinen eläin, kun alkaa hengittämään, niin se alkuhengitys on pyhä. Se tulee suorasta alkupyhyydestä. Se, kun löytää ihmisenä alkuhengityksen, se saa supervoiman. Se on sama voima kuin Jeesus käveli veden päällä. Alussa oli sana oli Jumalan tykönä, sana tuli lihaksi, jolloin siis maailmankaikkeuden luoneen suora kanava on 1. Se on numerologisesti. Sitten 11 on Aasian tsunamissa, niin tyttäreni Susanna laittoi viestin, mitä se on, kun koko kookospalmu riuttaa veden alle. Ja lähetysaika oli 11 minuuttia, 11 tuli 11. Ja se on niin kuin mahdotonta, että siihen tulee tämä Jumalan numero. Se sanoi, että no, tämä nyt on Jumalan tekos ja lopun ajan. Tämä on kuitenkin sivujuone tässä mun kanavassa, koska extreme-urheilijana, koska mä olin kaikista tarin ja pelokkain ralliajaja, niin heti ensimmäisellä pätkällä niin sana tuli lihaksi ja mulla oli jotain täysin ylimaallista olla niin kuin valoputkitunnelissa. Se on 10 000 ihmistä todistaa siitä, kun kuollaan, niin mennään valoputkitunneliin ja siinä tapahtuu jotain satoja kertoja kauniimpia asioita, mitä tässä fysiikassa. Tästä on kysymys. Mä haluan tuoda jokaisen ihmisen elämään satoja kertoja kauniimman asian ja ylimaallisen olemisen maan päällekin. Mä oon sen vain tuurilla saanut, mutta kerran olen meditaatiossa saanut miljardit kipinät otsasta vatsaan. Mä löysin alkuhengityksen, silloin miljardit kipinät pyöri mun hengityksen tahdissa vatsan ja otsan välillä sisään otsaan. Täysin keskittyy ja antautua. Vatsassa on sakra, josta laajenee kaikkialle. Tällainen kanava ja tämä on pelkkä kanavan aihe jatkossa. Moi!